on täällä Kohinassakin päätellen aika kovassa arvossa. On sen verran kirkasta ja raikasta. Tätä voisi vaan vetää pulloon messiin ja tangata päivän vesivarastot. Jesse on tuolla jossain kuvailemassa kuvia tuossa meidän nyt NS ensimmäisestä Norjan löydöstä. Voi olla kyllä ylpeä siitä, että lähti reissuun. On todella ensimmäinen päivä Norjassa jo ollut niin kuin näkemisen arvona. Ja materiaali on nyt jo vaikka kuin. Ja meidän reissupolte on kyllä sellainen, että ei tule ole viimeinen turska ja mammona reissu. No niin, mikä on mielipide? Nyt on 20 kilsaa ehkä kerätty suunnistaa ja ensimmäinen kuvauspaikka alla, niin miltäkö vaikuttaa? Huikea fiilis. Huikeeta. Kuolleita rottia ja kauniita maisemia. Hyi. Tätä pomppuhakkaa 100 ja 1000. Sekä huonosta. Tärkeä makea paikka. Tälläs mä oon aina halunnut kuvata. Ja tää on vasta eka 20 kilsaa, että mitä kaikkea meillä on vielä luvassa. Huomen illalla on mahdollisesti saunomaa vielä. Näin on. Ja uimaa. No niin. Täällä me nyt ollaan sitten taustalla Lyngen. Lyngensdalen itse asiassa tarkkoja ollaan. Lyngensdalen. Mikäs on illan ohjelma? Saunaa, kaljaa, ehkä viskiä, kivaa. Mitäs muuta? Eli niin sanotusti ollaan ajettu aika paljon nytten, niin vähän rentoudutaan saunassa ja ehkä huudellaan kurkkuamme yhdellä tai kahdella oluella. Kahdella toista. Ehkä vähän nuotios. Keittoa vähän ja jep, makkaraa. Nyt kaatuu toinen kamera ihan täällä. Tää päivä on ollut ihan... Kato. Komea. Ei kaata. Komea tota. Hyvää matskua ollaan saatu ja kohta saunaa ja uimaa, jos se on auki mesta vielä. Kai se. Puhelinyhteys toimii toiselle. Ei. Netti yritetään löytää sieltä, jos löytyy. Täällä on tällä hetkellä, kun ei tuule, niin on ihan kesälämmöistä, aurinko niin lämpimästi polttaa. Mitä sitä muuta sanomaan? Skibotnin lämmin aurinko. Täällä... Poliisitkin nähtiin tuossa pinkomassa sirenit päällä. Ei onneksi meidän perässä. Toistaiseksi ainakaan. Ei kai sen kummemmin. Nähtää saunomaan. Nähtää saunomaan. Jeh! Hei vaan! Hei, sulle vei!